tuntui siis todella välein. Ihoinen ihminen, joka on toi 188A oli ihon väri. Ja sitten oli myöskin toi 388A. Eli todella hyvin nude. Laitan kuvan sulle myöhemmin siitä. Ja sitten katsottiin hiusten väri, niin siellä oli uutta väriä, joka oli täältä vähän voimakkaampi. Se oli tää 558B. Ja sitten varanumerona meillä oli aika kellertävä tää 468C. Varanumerona kolmantena meillä oli kolmosesta 468C. Ja sitten silmät tuli sellaiset kissan silmät. Siellä oli sekä tummempaa väriä mukana siinä ulkokehällä 346. Ja sitten sisällä oli tuo 246A. Eli jos ne tällaiset numerot kuin tässä suurin piirtein, niin silloin kannattaa esimerkiksi silmissä ottaa hyvin paljon se kirkkaampi väri esille, koska se antaa vähän tämmöistä kontrastia tähän. Kun tämä ihoväri on hyvin vaalea, mutta se on silti punertava, se on lämmin, vaikka se on ykkösestä sieltä. Ja sitten nelosesta on tuo hiusten väri. No, siinä on vähän ruskeita, keltaruskeita pohjalla. Ja lämpö on, se punainen tulee sieltä kuitenkin esille hyvin. Ja sitten silmävärit oli tosi kirkkaat vihreät silmät, josta keskiosassa olisi ollut vielä keltaista, mutta sitä ei tässä analyysissä otettu näille värinumeroille. Hänestä tuli True Exuberant Spring.